No, yrittäjä Jari Konttila, sulla on tämä Jarkrak-firma, mikä valmistaa näitä pienmetsäkoneita, mutta lähdetään liikkeelle siitä, että kerro lyhyesti, millainen firma tämä on. No, Jarkrak Forest Finland on pääasiassa valmistellaan näitä telalla ja pyörillä kulkevia metsäpuolen laitteita. Minkä tämä tuotanto on täällä Ranualla. Kyllä. Ja niin tämä multimalli ei ole teidän päätuote, vaan nämä pykälää isommat, tällaiset niin kuin pienet metsäkoneet. Niin kummoisia määriä te tuotatte niitä ja mihin niitä menee? No, tällä hetkellä on tarkoitus tänä vuonna saada joku 15 metsäkonetta tehtyä. Ja pääasiassa ne menee tuonne Eurooppaan ja sitten tuohon Baltiaan. Kyllä. 5 työntekijää on tällä hetkellä ja nyt on tarkoitus sitten palkata lisää. Kysyntää on kuitenkin tällä hetkellä ihan hyvin. Eli tällaisia pieniä metsäkoneita menee niin paljon kuin te ehditte? Kyllä. Joo. Näin on. Eli jos mä nyt haluaisin tilat Jarkrak pyörä- tai telakoneen, niin milloin mä voisin saada? Se olisi joskus tammi-helmikuussa niin ensi vuoden puolella. Joo. Minkä kokoinen firma tämä on niin liikevaihto? No, se on varmaan tänä vuonna päästään jonnekin 1,7 miljoonaa. Ja nythän teillä on niin toimitiloja laajennusta. Kyllä, nyt on isonneltu tosiaan vähän. Saadaan tässä ensi kuun aikana valmiiksi niin tuotantotilaa, kokoonpanotilaa tuossa vähän. Kyllä. Lisää, että pystyttäisiin 2 konetta kassaamaan yhtä aikaa. Ja silloin päästään yli 15 konetta. Kyllä, silloin on ensi vuonna tarkoitus se 20 konetta ainakin tehdä. Missä niin kuin, kuinka iso osa näistä Jarkrakin koneista on Suomessa? No, se on joku 70%, niin menee vientiin. Joo. Mitkä teidän tärkeimmät vientimaat? No, se on tällä hetkellä Baltiassa, Viro, Latvia ja sitten nyt on Saksaan ja sitten Itävalta ja Sveitsi on uutena maana. No, kerro tästä multikoneesta. Joo, tämä multihan on Jarkrakin pienin laite, että tätä on tuonne sähköyhtiölle tätä alustasysteemiä on nyt tehty muutamia, varmaan vain kymmenkin kampetta, mutta nyt on sitten tehty tämmöinen uudempi versio, mihin voi liittää erilaisia työlaitteita. Siinä on 3-nostolaite takana ja toki on saatavana eteen ja sitten myös voimaulosotto on mahdollista tähän laittaa. Tässä voi samoja työlaitteita käyttää niin kuin traktorissa. Niin, eli sä voisit vaikka lähteä peltoon kyntämään. Kyllä. Joo. Ja nyt tässä on myös tämä metsävarustus. No, tässä on metsävarustus tässä laitteessa. Joo. On myös tämä on niin kuin esittelykäyttöön valmistettu tämä laite, niin tätä testaillaan täällä ja sitten tarvittavia parannuksia ja muutoksia voidaan tähän tehdä vielä, kun on käytössä. Ja tuohon vaunun ja vetokoneen väliin, niin siinä on niin kuin jatkossa aina tuo sylinterillä toimiva runko-ohjaus. Minkä levyinen tämä kone on? Millaisen ajouran tämä on? Tämä on 2 metriä leviä tämä kone. Ja tämä on nyt puhdas ajokone? Kyllä. Joo. Minkä kokoinen moottori tämä on? Tässä on tässä versiossa niin on Doosa, niin 1,8 litrainen. 44 kilowattia on tässä teho. Se riittää ihan hyvin tässä koko luokassa. Ja tässä on tietenkin ajatuksena se, että tätä peruskonetta pystytään kuljettamaan tuolla railerilla. Että jos on 3,5 tonnin koukku autossa ja siihen sopiva kärry, niin tätä pystyy kuljettamaan ilman isompaa kuljetuskalustoa. Niin, eli tämä puunkorjuyksikkö kulkee niin sanotusti kahdella kuormassa, toinen tämä lähtee ensin ja sitten menee perävaunu. Onko tuo perävaunu ihan tuonne normaali niin kuin maataloustraktoreissakin? No, se on suurin piirtein samaa koko luokkaa. Siinä on 4-5 tuhatta kiloa on tuo kantavuus. Sekin on tässä valmistettu ihan tässä Ranualla itse. Ja nosturit teillä tulee Virosta? Nosturi tulee Palmsilta. Joo. Niitä nyt on käytetty tuossa varmaan jo 3 vuotta kohta ja on todettu hyväksi. Että jos jotakin ongelmaa ja muuta on, niin varaosa toimitus ja muu jälkihoito toimii nopeasti ja kaikilta muiltakin osin on ihan hyvä. Mitä tämä yhdistelmä tämmöisen metsävarusteisen maksaa? Se on noin 70 000 euroa alvi nolla. Alvi nolla. Kyllä. Milloin arvelet, että näitä aletaan valmistaa? Tämähän on nyt protokone tässä. No, meillä on tähän nytten ohjaamotestit on saatu
hyväksytysti läpi ja kesäkuussa. Että me nyt katsotaan, että miten niille olisi kysyntää, niin vähän sen mukaan lähdetään liikenteeseen. Tämäkin kuitenkin vaatii tiloja ja meillä metsäkonepuolta menee muutenkin nyt ihan niin, hyvästi. Kyllä. Ja täällä niin kuin sä totesit, niin tätä on ajateltu niin kuin sähköyhtiöiden käyttöön, latukoneen veturiksi, kaikkiin tämmöisiin. Kyllä. Joo. Nimenomaan semmoisiin. Ja sitten tätä on nyt testattu vähän tuolla pelastuslaitoksenkin puolella, että miten tämä toimii tuolla hankalissa maastoissa. Että sammutushommissa ja muissa, niin tällä on kuitenkin hyvä kapasiteetti kuskata tuota materiaalia tuonne letkuja ja muita maastossa. No näytäs nyt, miten tätä ajetaan. Tässähän ei ole rattia näin maaliin. Tässä ei ole rattia, tässä on Aikanin systeemi on tässäkin ajopuolella, niin tässä on vain yksi joustikki, millä liukuohjattu tuo telasysteemi. Niin tässä on eteen taakse ajo ja sitten on käännyt tässä samalla joustikilla. Että vähän sama periaate kuin kaivinkoneissa. Liukuohjattu. Ja tässä on rakennettu tähän tämä ohjauksen kääntösysteemi tähän sähkönapille, että kun istuin on taaksepäin, niin silloin se toimii myös loogisesti taaksepäin ajettaessa tämä joustikki, että se vaihtaa ajosuunnan tästä, että ei tarvitse Ei tarvitse järkeillä. Ei tarvitse järkeillä tämän kanssa. Ja sitten nosturiohjaus on tässä versiossa niin Parkerin Aikanin systeemillä kanssa rakennettu. Täällä on kuljettajakohtaiset sääjöt pystyy nää valittamaan. Niin se on totaalisen niin kuin sähköinen toimii. Kyllä, nimenomaan. Ja tämä on tosiaan tarkoitettu niin kuin 2 istuttavalle versiolle pääasiassa tämä ohjaa, mutta kyllä tämä toimii tälläkin ympäripyörivällä metsäistumella. Millaisen käyttöön tämä 2 istuttava ohjaamo on? No se on niin kuin pääasiassa tuonne sähköyhtiöille linjanrakennustehtäviin, niin siellä voi kulkea työporukka. Ja sitten saadaan muita työlaitteita tuohon lavalle. Ja sitten tällä kuitenkin pystyy vetokykyä on niin kuljettamaan tavaraa tuonne mukavasti perässä. Ja näitä on tosiaan käytössä jo tuolla porilainenkin sähkölinjarakennusfirma, niin sillä on 5 kappaletta näitä vähän vanhempaa mallisarjaa osa, mutta on kuitenkin ihan tyytyväisiä käyttäjiä saatu. Aivan. No uskotko sä tähän, että tästä tulee tänne niin kuin metsäomistajien niin kuin suosima puuna jollain? Kyllä mä uskon, että sitä voi tullakin. Siinä on kuitenkin hinta vielä kohtuullinen. Ja monikäyttöisyys tietenkin, että tässä voidaan käyttää näitä traktorilaitteita, niin sitä on tässä haettu. Ja tähän saa niin kuin lumiauran eteen. Kyllä, puskulevy ja sitten erilaiset traktorityölaitteet tosiaan käy tuonne takapäähän. Oletko sä kokeillut tätä koneyksikköä tai tätä vetoyksikköä kesäkelillä suolla? Kyllä näitä on testattu. Ja kuinka kulkee? Se kulkee kyllä siitä, mistä jalkamieskin. Pintapaine on pieni.